Oikein hyvää päivää, olen Hurhur. Tämä on SOS, ohjelma, jossa käsitellään vähintään viikoittain interwebsin kuumimmat uutiset ja juorut. Ja... Mä tiedän, sä aattelet nyt, että miksi ihmeessä Hurhur sulla täällä takana on hirveä setappi, ja miksi oot pöllinyt tuubiorujen formaatin. Niin ei, mä en halua sanoa, että mä oon pöllinyt sen formaatin, vaan ennemminkin mä jatkan hänen perintöä. Sillä 3 kuukautta sitten Tuubiorut julkaisi videon, jossa sano: nähdään taas ensi viikolla. Ja sen jälkeen Tuubioruja ei ole näkynyt, joten mä oon tullut siihen lopputulokseen, että Tuubiorut on kuollut. Ensimmäinen uutinen tulee suoraan Iso-Britanniasta. Tällainen tubettaja kuin VGF, ei kun mikä se oli. TGF Bro-niminen tubettaja teki videon, jossa se työntää pään mikroaaltouuniin, joka on täytetty sementillä, pitää sitä siellä niin kauan, että se pää jähmettyy, ja voitte arvata miten siinä käy, no sen pää jää kiinni sinne mikroaaltouuniin, ja se ei saa sitä pois, sen kaverit ei saa sitä pois, ja se menee vähän panikkiin se tyyppi, se huutaa siinä, että mä kuolen, autakaa mua! Okei, tuo ei ole hauskaa, se on vakava asia, se meinas kuolla. Ja sit sen kaveri joutuu soittamaan hätänumeroon ja palolaitos tulee paikalle ja sitten siinä tunnin värkkää sitä ja sitten saa sen pois. No miksi tästä tuli sitten iso uutinen on se, että palolaitos sitten twiittasi, että me ollaan pettyneitä siihen, että tämmöiset tubettajat tekee tämmöisiä hulluja stuntteja, jolloin niiden palomiesten aika menee siihen, että ne yrittää saada jonkun tyypin päätä pois mikrosta. Toi on ihan solid pointti. Tää palolaitos velottaa siis 650 puntaa, jos joku tekee tämmösen pränkkipuhelun, eli ne palomiehet joutuu tulemaan turhaa sinne. Mutta koska tää ei ollut pränkkipuhelu, vaan se oli oikeesti hengenhädässä, niin se palolaitos ei voi velottaa sitä tubettajaa. No sitten tää olisi VGF. Ja VGF Bro vastasi tähän twiittiin sillä, että se teki videon, jossa se tarjoutui maksamaan sen 650 puntaa sille palolaitokselle, vaikka sen ei tarvis maksaa sitä. Maksu tai ei, niin ehkä tärkein juttu tässä on se, että miettii jatkossa vähän pitemmälle nuo temput, ennen kuin työntää mikrossa uuniin. Työntää päänsä mikroon, joo. Seuraava uutinen. Arttu Lindemanin läikkyjuoma saa seuralaisen... Tuo kuulostaa kyllä oudolta. Arttu Lindemanin läikkyjuoma sai uuden maun, kirpeä omena ja sen ohelle myös läikkykarkkipussi. Oletko kerennyt jo maistaa? Minä en. Seuraava uutinen on vähän surullisempi, nimittäin Angry Grandpa-niminen tubettaja kuoli toissapäivänä. Hän siis teki tämmösiä rage-videoita, jossa hän humorisesti ragesi monille asioille. Seuraava uutinen. Mansikka pääsi linnanjuhliin. Siinä se sitten olikin. Good job. Mä facepalmaan mun omalle uutistoimitukselle. Ei mitään. Jotta saadaan vähän lisää kontenttia tuohon uutiseen, niin mun äitin mielestä Mansikalla ei ollut kovin hieno mekko, mutta mun mielestä se oli erittäin fine. Seuraava uutinen. Bitcoinin arvo oli viikko sitten $10,000. En kyllä omia nappuloita uskalla laittaa noihin, mutta... Ja tällä hetkellä sen arvo on yli $17,000. Kyllä muakin ottais pannuun. Toiset sanoo, että Bitcoin on leikkirahaa, jolla ostetaan huumeita, ja toiset taas sanoo, että Bitcoinin arvo tulee olemaan $1 000 000. Mitä mieltä te olette? Pystyykö tulevaisuudessa maksamaan supermarketissa Bitcoinilla sen muumitikkarin, jolloin sen hinta olisi niinku 0,000000001 jotain? Vai onko Bitcoin vaan kupla, joka poksahtaa, eli sen arvo laskee räjähdysmäisesti? Mitä mieltä te olette? Onko Bitcoin tulevaisuuden valuutta vai ei? Meidän teknologinen kehitys on tullut siihen pisteeseen, että on jälleen aika julkaista uusia emojeita. Vuonna 2018 julkaistaan mahdollisesti ainakin joitakin näistä emojeista. Kakku, harja, dynamiitti, Edgespeaks, Saara Forsberg, vaahtosammutin, myrkkyhappoa, sitten tää, mikä ikinä onkaan, laama, luu, frisbee, riikinkukko, supersankari, pahissankari, kysymysmerkkinaama, ok-naama, kenkä, tennispallo, 2 reikää, skeittilauta, lankarulla, joutsen, kenguru, mango. Please, me tarvitaan mango, me tarvitaan oikeesti mango-emoji. Missä meidän mango-emoji on? Me tarvitaan mango-emoji! Missä on mango-emoji? Mango-emoji! Missä on mango-emoji? Hashtag mango-emoji 2018! Eikö meillä ole jo tarpeeksi emojeita? Meillä menee tätä vauhtia puolet meidän elämästä siihen, että me koitetaan etsiä sitä yhtä emojia sieltä kaikkien emojeiden joukosta. Me ei tarvita enää emojeita! Vai tarvitaanko? Sen lisäksi vanhoihin emojeihin tulee käännettyjä versioita. Eli esimerkiksi pyssyllä voi osoittaa vasemmalle ja oikealle, junalla voi mennä sekä tuonne päin että tänne päin, sekä voi juosta sekä tänne että tänne päin. Tää on just se, mitä me tarvittiin. Kiitos hevonen! Seuraava uutinen on henkilökohtaisesti mun mielestä...
tosi mielenkiintoinen. Esimerkiksi Mauton herrasmies, eli nykyään vaan Mauton, on laittanut tosi paljon postauksia Instagramiin ja Snapchattiin siitä, että lähteekö sen videoista ilmoituksia vai ei. Ja tämmönen ruotsalainen tyyppi teki pienimuotoisen tutkimuksen tähän asiaan liittyen, eli se tutki sitä, että vaikuttaako mainosten poisottaminen siihen, että kuinka hyvin se video näkyy YouTubessa. Tiivistettynä se tutkimus menee näin. Eli jos sulta lähtee mainokset, sitä videota näytetään vähemmän. Ja mitä pienempi kanava sulla on, sitä enemmän se vaikuttaa siihen. Eli jos sulla on tosi iso kanava, sulta lähtee mainokset, niin se ei välttämättä vaikuta niin paljon siihen näyttökertojen saamiseen. YouTube vastasi tähän twiittaamalla, että mainosten lähtäminen ei suoraan vaikuta siihen, että kuinka hyvin se näkyy esimerkiksi YouTuben suosituksissa. Mutta jos siinä videossa on sisältöä, joka ei välttämättä sovi kaikille, niin silloin sitä näytetään vähemmän. Eli toisin sanoen, mainokset lähtee pois, jos siinä on sisältöä, joka ei sovellu kaikille, mutta sitä myös näytetään vähemmän, jos se ei sovellu kaikille. Eli, että vähän niinku kielsi sen, mutta samalla myös myönsi. No joo, tiivistettynä, jos sun videosta lähtee mainokset, se saa vähemmän näyttökertoja. Tämmönen kuin Finnish Finest julkaisi joku aika sitten Top 10 Sav-elokuva-ansaa videon. Eli Finnish Finest on siis ottanut parhaat ansat Sav-elokuvista ja järjestänyt ne omaan järjestykseen ja sit laittanut ne videolle. Okei? Ei siinä sinänsä mitään, vaikka onkin vähän laiskasti tehty video. Mutta se, että sä uppaat 18 elokuvista klippejä YouTubeen, on aika vastuutonta. Tosi vastuutonta. Jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin mikä on Suomitubeen katsojan keski-ikä? 12, 13, ehkä 14. Se, että sä laitat siihen videon alkuun varoituksen. Nyt jos mietit, että mä olisin vaikka 11-vuotias ja näkisin tämän varoitustekstin, niin ensinnäkään mä en edes vaivautus lukemaan sitä. Ja vaikka mä lukisin sen, niin näkisinkö mä sitä varoituksena vai haasteena? Mä en todellakaan klikkaa sitä välilehteä siinä vaiheessa pois, vaan mä kääntäisin läppäriä vähän sillain, että äiti ei näe, koska se on siistiä katsoa semmonen videossa lukee, että tämä on K15, K18, Et se, että se laittaa tommosen, ei poista sitä ongelmaa, vaan Finnish Finestin olisi pitänyt merkata se ikärajoitetuksi se video jo silloin, kun se laittaa sen tubeen. Nykyisin se video on ikärajoitettu, eli joko Finnish Finest on itse rajoittanut sen, tai se on saanut tarpeeksi ilmoituksia, jolloin YouTube automaattisesti on laittanut sen rajoituksen. Okei, siinä oli vielä yksi. Jamppa mummo, älä please lähetä mulle enää snappeja, jossa sä kerrot, että sä oot upannut uuden top 5 videon. Mua ei kiinnosta. Ja jos sä teet videon, jossa on top 5 slimin aiheuttamaa kuolemaa, niin yksi niistä kohdista ei voi olla se, että se kuolee aivokasvaimeen, koska aivokasvain ja slime on eri asia. Slimmillon Illuminati-video bännättiin käytännössä YouTubesta. Oho. Teknisesti ottaen se on rajoitetussa tilassa, joka tarkoittaa siis sitä, että sitä videosta ei voi tykätä, sitä ei voi jakaa, siihen ei voi kommentoida. Sen videon vieressä ei näy videosuosituksia ja sun pitää klikata semmoista nappia ennen kuin sä voit mennä kattoo sen videon. Mun silmissä on niinku pretty much bännätty. Miksi se video on bännätty? Mä sain YouTubelta sähköpostin, jossa sanottiin, että sitä videosta on tullut liikaa ilmoituksia, jolloin YouTube automaattinen järjestelmä laittaa sen rajoitettuun tilaan. Ja sen jälkeen muutama tunti siitä mä sain uuden sähköpostin, jossa sanottiin, että YouTube aikoo bännätä sen videon kokonaan. Ongelma tässä on se, että YouTube ei anna minkäännäköistä selvää selitystä sille, että miksi se video on rajoitetussa tilassa. Ja sen videon tarkoitus ei todellakaan ollut kiusata tai loukata Slimmilliä. Mä ennen kaikkea arvostan Slimmilliä ja sitä, että se tekee omaa juttua ja menestyy sillä. Mulla ei ole mitään Slimmilliä vastaan. Mä oon tehnyt sen videon vain ja ainoastaan viihdyttämistä varten, ja se on pelkästään parodia salaliittoteoriosta. Se ei ole mitään muuta. Sen tarkoitus ei ole levittää vihapuhetta tai kehottaa väkivallan tekoihin. Mä en sano, että se reporttaussysteemi on huono, se on oikeasti hyödyllinen ja tärkeä. Sen avulla YouTubesta saadaan oikeasti haitallinen sieltä pois, tai ainakin se on sen tarkoitus, ja siihen ne varmasti pyrkii. YouTube laittoi viestin, jossa luki, että kun se video on rajoitettu, niin siinä ei voi näyttää mainoksia. No, mä menin kattoon sitä videota, mun piti ensin klikata sitä nappia, ja sen jälkeen siinä alkoi pyörimään mainos. Mä nyt en sit tiedä, että ottaako YouTube itse ne mainosrahat, vai saanko mä siitä sen mulle kuuluva osuuden. Toisaalta sillä videolla ei kyllä enää edes sais rahaa, koska se ei enää kerää näyttökertoja. Raha ei ole tässä se juttu. Vaikka mä sais siitä mainostuloja, niin en mä silti halua, että mun videon näyttämistä estetään. Jos sä oot nähnyt ton Slimmillon Illuminati-videon, niin tehdään sillain, että kerro tuolla kommenteissa, että rikkooko tää sun mielestä jotain näistä YouTuben säännöistä. Ja jos rikkoo, niin mitä? Mua oikeesti kiinnostaa tietää. Jo miltei perinteeksi muodostunut mysteerilaatikko avataan jokaisen SOS-jakson lopussa. Sieltä löytyy jokin hauska tai mielenkiintoinen video. Tämän viikon video on... No, saatana!
Oh yeah. Oh yeah. Rest in peace. Jos tykkäsit videosta, niin hyvä homma. Ei muuta, nähdään tulevassa videossa. Siihen asti. Mä en kuollut oikeesti.